Hei, olen Linda Piirto, erityisasiantuntija työ- ja elinkeinoministeriöstä. Vastaan vastuullisen liiketoiminnan politiikan valmistelusta. Vastuullisuus on vahvasti pinnalla yhteiskunnassamme. Siihen vastataan myös lainsäädäntötyössä ja yritysvastuusääntelyn osalta onkin tapahtumassa paljon. Tulossa tai tekeillä olevaa sääntelyä ovat esimerkiksi vastuullisuusraportoinnin uudistus sekä metsäkadon torjuntaa ja kestävää hallintoa koskevat sääntelyaloitteet. Olemassa olevaa sääntelyä on konfliktimineraalien maahantuonnista ja kestävästä rahoituksesta. Meillä kansallisesti toimii myös yritysvastuusääntelyn taustaryhmä. Taustaryhmä toimii virkamiesvalmistelun tukena. Ja tässä taustaryhmässä keskustelemme vastuullisuussääntelyn rakennuspalikoista sidosryhmien, kuten työmarkkinajärjestöjen, elinkeinoelämän ja kansalaisjärjestöjen kanssa. Vie kuitenkin aikaa ennen kuin lainsäädäntö on voimassa ja sitä toteutetaan. Siksi haluaisin painottaa, ettei lainsäädäntöä tarvitse odottaa, sillä vastuullisuuden globaalit ohjeet ovat jo olemassa. Niissä kerrotaan, miten vastuullisuuteen liittyviä riskejä ihmisille ja ympäristölle tulisi tunnistaa ja hallita, ja miten riskien hallinnasta tulisi kertoa läpinäkyvästi. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 10 vuotta siitä, kun YK:n yrityksiä ja ihmisoikeuksia koskevat ohjaavat periaatteet julkaistiin ja OECD:n toimintaohjeet monikansallisille yrityksille uudistettiin. Nämä kansainvälisesti sovitut standardit määrittävät, millaista yritysten vastuullisen liiketoiminnan tulisi olla, riippumatta yrityksen toimialasta, koosta tai toimintamaasta. On kuitenkin todettava, että ihmisoikeuksien kannalta tilanne on todella vaikea monissa maissa. Vaikka Suomi tuo esiin ihmisoikeuksien kunnioittamisen tärkeyttä EU:ssa, kansainvälisissä organisaatioissa sekä myös kahdenvälisissä suhteissa, valtion toimet eivät yksin riitä. Siksi kannustamme kaikkia yrityksiä toimimaan vastuullisuusohjeiden mukaan jo nyt. Lisäksi toivomme, että yritykset pyrkisivät toimimaan kansainvälisten vastuullisuusohjeiden mukaisesti myös tilanteissa, joissa toimintamaan valtio ei pidä ihmisoikeuksia tärkeinä. Lopuksi muistuttaisin vielä komission tuoreesta kauppastrategiasta. Siinä komissio toteaa harkitsevansa toimia kieltää pakkotyöllä tuotettujen tuotteiden asettaminen markkinoille EU:ssa. Tällöin siis ei katsottaisi ainoastaan sitä, millainen tuote on, vaan myös sitä, millaisissa oloissa se on tuotettu, ennen kuin tuote pääsee sisään EU-markkinoille. Suomessa moni yritys toimii vastuullisesti jo nyt. Kannustamme kuitenkin niitä, joilla vastuullisuus ei ole vielä toiminnan keskiössä, tutustumaan vastuullisuusohjeisiin ja toimimaan ennen kuin tulee kiire.